Sakkopelin lehdistötilaisuuteen ja Pekan välityksellä onnittelut Sappon joukkueelle voittomaali kilpailun jälkeistä voitosta ja saat ensimmäisenä purkaa ajatuksesi pelistä. Ole hyvä. Joo, miehet kävi vähi tuossa matkalla. Simon Nielsen sairastui kuumeeseen. Pekka Lahikainen joutui kylmiltään tuosta palaamaan valmistautumatta, mutta hoiti loistavasti homman maalissa. Sitten on valittava loukkaantuminen sinne pelin aikana. Virki Anssi luistinviilti tuosta ranteesta. Oli ilmeisesti milleistä kiinni, että ei tullut Valtimoa asti. Ja on tällä hetkellä hoidossa viimeisen tietojen mukaan tuossa Kuusassa ja siirretään ilmeisesti, tai joko leikataan joko täällä tai sitten joko viedäänkö Kuopioon, mutta leikkaushoitoa vaatii. Että se oli semmoinen tilanne siinä keskipelit, kyllä siinä varmaan ajatukset karkaili itse kultakin siinä ainakin meidän joukkueessa, että kun se näki sen tilanteen ja mitä siinä olisi voinut käydä, mutta onneksi ainakin näillä, että ei pitäisi olla mitään vaaraa, ja, mutta leikkaushoitoa vaatii, että on lihaksia jänteitä ilmeisesti vahingoittunut, mutta sitten joukkueelta loistava, itse pelistä, niin loistavasti taisteltiin siinä toisessa erässä alivoima tuota, niin 3-5 vastaan saatiin hyvä tsemppihenki päälle siitä ja onneksi vielä sitten lopussa hyvä tasoitus ylivoimalla ja tietysti nämä rankkarit on aina sitten semmoista, sanotaanko onnen tuurikauppa, että tietysti kylmäpäisiä ratkaisuja, Essenillä 2 maalia, että se oli maalintekijän merkki totta kai ja sitten Lahikainen otti viimeisen kiinni siinä ja sitten tietysti ilahuttaa se, että Teemu Suhonen, meidän nuori hyökkäri, on ollut paikkoja vaikka miten paljon tässä syksyllä. Sain maali ekassa erässä varmasti iso apina, sitä hartialta karahtia alas ja sai nuori poika viiksitkin ajettua siinä, kun oli kasvattanut viiksiä. Niin sai viiksit ajettua heti tuossa, että sekin oli ihan mieltä lämmittävä, että Teemu onnistui, on käyty kovasti töitä, mutta nyt totta kai lämmittää 2 pistettä Kouvolasta, niin meille tosi tärkeät pisteet ja tuota, niin kovan taistelun päätteeksi tuli, niin se on, tästä on hyvä lähteä tuohon pienelle huilitauolle. Kiitoksia Pekka ja Vlado, minkälaisia ajatuksia sinulla? No totta kai, että harmitaan, että ensimmäinen erä meillä ei ollut tunne tuossa pelissä ja se emme luistelu riittävästi, emme pelannut hyvin, mutta sen jälkeen oikeasti tuo pukuhuoneessa siellä puhumme ja se oli kun hyvä peli sen jälkeen, sitten oikeasti pelasimme tiivis viisikon pelaaminen molemmilla suuntiin ja dominoimme pelissä, että toinen erä oli erittäin hyvää ja saamme myös tuo ylivoima, mutta ylivoimasta tai erikoistilanneesta emme tehnyt maaleja ja Satko teki 2, eli siellä he olivat paljon parempi tai terävämpiä ja siihen me pitää ehkä niitä vähän panostaa. Ja oikeasti kolmas erä sama hommassa jatkuu, oikeasti pelasimme hyvin, että 5-3 meillä ei ole mitään, 5-5 mitään hattaa. Sitten kun itse annoimme tuo avaintasoituksen tuo vieraille siihen katteen, että tyhmä hyökkäysalueella jäähyt ja tasoitus ja jatkoajalla on lähellä sama, että oikeasti jäähyt jatkoajalla, että pelasimme sitten AV 3-4 ja vielä taistelivat pojat niin, että sen rankkarilla taitama voitolaukauksella kilpailussa oli parempi ja saavat enemmän pisteitä kuin me. Kiitoksia Vlado. Ja kun kynät ovat pysähtyneet, niin voitte lehdistöedustajat kysyä valmentajilta vielä. Jarmo Pultanen koitti pelata. Tämä on vähän erikoinen ilta tänään, että oikeasti Jarno pelasi 5 minuuttia ja sen jälkeen se ei kestänyt tuo selkä, eli me pelasimme 5 pakilla sieltä, 5 pakista vielä Paakkarinen pelasi, eli hyökkäjä pelasi pakki paikalla ja pelasi erinomaisesti, että oikeasti se oli erikoinen tilanne, plus sitten lopuksi tämä Honkanen sai 10 minuuttia autorangaistus tai mitä se oli 2+10, eli he pelasivat meidät 4 pakkilla ja se on oikeasti puolustaja, he tekivät aika kovaa duuni siihen, että heidän puolella on ollut erittäin tiitiväinen, että enemmän tuo hiekeltä, minä odotin tänään enemmän, että tuo laukauksia menevät maalille, mutta tämä killer instinct, tämä tappaaja siihen maalin edessä, se meillä tänään puuttui ihan kunnolla, kun ne oli erinomainen maalissa, jos pitää sanoa.
Eli tuo, niin se vain meni. Lisää kysyttävää. Jos ei ole, niin toivotellaan Sappolle turvallista kotimatkaa ja päätämme tilaisuuden tähän. Kiitos. Thank you.